Diabetes uhkaa pian suomalaisten kansanterveyttä. Vaikka diabeteksen hoitoon on käytettävissä lukuisia lääkkeitä insuliinia myöten, niillä ei ole oleellisesti pystytty muuttamaan taudin kulkua. Lääkkeet, joita käytetään, alentavat kyllä veren sokeria, mutta ne eivät ehkäise tulehdusta, joka on diabeteksessä vallitseva tila. Ja toisaalta voidaan sanoa, että lääketeollisuudella ei ole ollut kiinnostusta kehittää diabetesta parantavaa lääkehoitoa, vaan ainoastaan oireita lieventävää. Diabeetikkojen määrän lisääntymisen myötä myös diabeteksen hoidon kustannukset ovat lähes kaksinkertaistuneet viimeisen 10 vuoden aikana. Siksi diabeteksen hoitoon on viimeisien vuosien aikana etsitty uusia, tehokkaita hoitokeinoja myös luonnontuotteista. Yksi uusimmista sokeritaudin hoitoon soveltuvista ravintolisistä on berberiini. Berberiini on kasvista eristetty aine, luonnonaine. Sitä on käytetty 2000 vuotta perinteisenä luonnonlääkkeenä ja sen on havaittu vaikuttavan suotuisasti paitsi ripuliin ja antibioottina, nyt viime aikoina myös veren sokerihäiriöihin ja rasvahäiriöihin. Diabetes eli sokeritauti on tila, jossa veren sokeripitoisuus nousee liian korkeaksi sekä levossa että etenkin aterioiden jälkeen. Berberiini tehostaa haiman erittämän insuliinin vaikutusta. Se tehostaa insuliiniherkkyyttä, jolloin insuliini paremmin säätää veren sokeria. Ja tästä syystä berberiini sopii erittäin hyvin täydentämään diabeteksen lääkehoitoa, koska sen avulla lääkkeiden annostusta voidaan pienentää ja silloin myös sivuvaikutusten riskit vähenevät. Olisiko berberiinistä tulevaisuudessa laajemmin apua hidastamaan diabeteksen yleistyminen suomalaisten kansantaudiksi? Berberiinistä voi olla hyötyä kaikille, jotka ovat riskiryhmässä. Toisin sanoen, joiden lähisukulaisilla on diabetes. Ja tietenkin kaikille, joilla on jo puhjennut diabetes tai joiden verensokeri tai rasva-arvot ovat häiriintyneet.